Luulin olevani rikas, kunnes ulosotto oli piha. Voi sukkahousu mörk. Joskus mun köyhyys voi loppua. Tää on ehkä se hetki. Ja saatte olla jakamassa sitä. Tällaisista löytyneistä laatikoista voi saada mitä tahansa. Jalokiviä. Tosi huonolla tuurilla niin voi olla joku 3 vuotta vanha lihapiirakka. Siinä ei ole edes ketsuppia. Pyyhin ison määrän jo kakkaa tuolta laatikon sisältä. Nyt näkee paremmin, että mitä muuta siellä. Uskomatonta. Alkoi käsikin vapisi. Harvemmin joutuu laittamaan pesuun rahaa, ämpäri. Saat tästä paljon rahaa. Susta tuli rikas. Ei noilla enää mitään tee. Pyyhin niillä pyllys vaan. Älä nyt. No, köyhänä on hyvä olla. Voi aamulypsy. Sinä taitaa olla joku ukkeli tai sotilas. Saattaapi olla jopa hopeeta. Olen pieni tölkki, en ole minkään arvoinen. Musta ei saisi tölkkipanttia. Menistä sekin 15 senttiä siinä. Kato, löytyy jonkun haisevat kalsarit. Ne sopis sulle. Niin kai. Mutta nuo roskat ei sovi tänne. Ei. Se on folioa, niin siitä se taas piippaa. Sitä onkin aina joka kolossa. Tähän noin jo. Voi porojen päällikkö. Täällä oli maassa joku puukko. Tänne korpeen ei oo eksynyt edes jäny Jussi. Nykyään virtuaaliraha on arvokasta ja voi olla, että 10 vuoden päästä niin kaikki tehdään muovista, niin pullonkorkit on sama juttu, että ne on harvinaisia ja arvokkaita. Kilpaavat maksuvälineenä. Niitä voi myydä voitolla. On silloin kyllä rikas, meinaan niitä löytyy. Tää on hyvä toi lumi, kun se suojaa on suojannut aika hyvin, ettei ole jäätynyt kauheasti. Piti vaihtaa pienempään vehkeeseen. Tulemaan matoset. Katsotaan, että mikä täällä meitä odottaa. Oho, näin taas päällä. Mitä? Mitä siellä? Siellä on jotain. Mutta missä? Katsotaan. Siinä. Siinä se on. Tule tänne, lämpöseen. Turhaa siellä jäisessä maassa oot. Voi voi voi, mikä toi on? Joku se on erikoinen. Ensi kerralla paljastan sen palkinnon, minkä sain, kun löytyi se aikakapseli.